Joo, Vespa tässä morjes. Tota... Katson, että mulla on täällä oikea, oikea mikrofoni. On vissi. Joo, pitäisi olla. Okei, okay, hyvä ma. Tota, no, aika moni tietää tämän jo, mutta kaikki ei tiedä, niin kuitenkin tämä Israelin ja Palestiinan meininki, niin tämä on niin kuin alusta asti ollut Deep Statein, niin sanotun Deep Statein, tarkoitus aiheuttaa ankeutta maailmassa, koska ihmisiä on aina hallittu ankeuden, pelon, tänne energian kautta. Ja silloin ihmisiä on helpompi hallita ja voidaan luoda sellaisia lakeja, mitä ne ei olisi muuten hyväksynyt, koska silloin mennään siihen turvallisuuden tunteeseen. Ja sitä rahoittaa, samat osapuolet rahoittaa Palestiinaa sekä Israelia, ja se, mistä kaikki niin sanotusti lähti, nehän on sottinut ikuisuuksia keskenään, niin miksi nyt on mediassa tämä? No, koska se on tämä tarkoitus. Um, se, mistä tämä nyt sanotusti, niin sanotusti nyt lähti, niin, niin, se oli ihan tarkoitettu, että Israelin se olikin yhtäkkiä pois päältä, niin edespäin kaikkea niin sinne päästiin. Ja sitten siinä on ollut kaikenlaisia feikki-juttuja, muun muassa oli siinä kuva, missä oli, last, lapsi oli niin kuin se oli niin kuin seinää vasta ja sit siinä oli joku ihme kangasveritty ristimuoto. Ja, ja tota, sen sil... oli ja kädet oli ja sitten siinä oli semmoisia veriluiskeet siinä seinässä. No se, se, tota, sitten, porukka on... Twitterissä on muuten hyvä toiminta, kun siellä pystyy tota... siellä ei ole faktatsekkaajia, mutta siellä voi, ö, ketä tahansa henkilö voi debunkata niitä ja katsoa faktoja itse siinä oli sitten huomattu, että okei, okay, se ei ole Israelista, että tämä on lavastettu kuva, koska siinä on sellainen pisto, mikä on Amerikoissa, mitä ei ole, mitä ei ole Israelissa käytössä. Et siellä on eri, eri tota, toi systeemi. Sama kuin Suomessa kyllä on erilainen kuin Amerikoissa, tuo pistorasia, ne johdot eivät käy Amerikoissa samat. Se oli sillä tavalla depungattu. Mutta kun sitä kuvaa jo katsoo, niin siinä näkee, että siinä on niinku, se on näin. Se lapsi se on plurattu, ne kädet ja naamalit, sitten ei näes, että onko se nyt ristiinnaulutta vai ei, koska ne kohdat on plurattu. Mutta siinä on semmoisia roiskeita siinä ala, alapuolella tuossa niin kuin kadolla puolella ja tuolla niin kohti. Ja ne on nimenomaan ruiskeita ja ne on punaisia. Kirkkaan punaisia. Eli ne on selvästi tekoverta, koska veri, aa, kun se pääsee johonkin pinnoille tulee ulos, niin se ruskettuu todella nopeasti. Ja se on tummempaa, se on ruskeampaa. Tuossa oli ihan kirkkaan punaista selvää tuommoista tekoverta. Plus se lapsi on pää ylhäällä, jos, sä, oikeasti vedetään tosta läpi ja sä kidut ja muuta, niin sä et ole tiedäks näin vaan siinä. Vaan silloin on menee sitten taju pois ja niin edespäin. Ja sitten ne, ne ruisket on ihan randomissa kohti. Tuossa vaiheessa yleensä sitten, okei, okay, sitä voi, voi ruiskua, mutta sitä rupeaa valuu sitten myös tosta ja sitä menee vaatteelle joka puolelle. Sillä on vaatteet ihan puhto, puhtaat, sillä ainut punainen, mitä sillä on vaatteessa on siinä pirintissä, mitä siinä painossa on, niin sillä on joku juttu tässä. Ja ne ruiskeet on ihan randomisti, näkyy että se on su vedetty vaan randomihin kohtiin, ei ole todellakaan sillä, mitä lähtisi tuosta ei ole mitään niin kuin verta ei näy, että olisi vuotanut tai mitään edes. Eli se on täysin feikattu, kuva, jos yhtään ymmärtää fysiikkaa ja miten veri, miltä veri näyttää, miten se toimii, niin, niin se ei ole oikea. Eli tämmösi, ja sitten joku sienennä tai joku oli, oliko se CNN, kuitenkin joku tämmöinen iso, iso TV-kanava oli jo sitten Amerikoissa uutisoinnit, kuten moni tietää, niin ne on hallussa. Jos ei usko siihen, että jotkut ulkopuoliset tahot hallitsee sitä mediaa, niin se riittää, että sä katsot sen uutisoinnin tason ja ootko samaa mieltä siitä, se riittää. Sun ei tarvitse uskoa näihin salaliittoteoreihin, mutta mitä, mitä mieltä saat siitä, että ton, tommonen kuva oli postattu, se oli postannut, ja mikä oli selvästi feikki, ja sitten Sena oli postannut jotain, jotain niin huhuja, jostain, että lapset on erotettu päitä. Ne oli pyytänyt myöhemmin anteeksi sitä, koska ne ei, ei pitänyt paikkansa. Uh, mutta se, että ne oli postannut näin, ja siinä, oli, siinä tekstissä oli sillä tavalla niiden postauksessa, että, että nyt kun israel, israelaisia lapsia on tapettu, niin on täysin oikeutettua, että nyt sama tehdään Palestiinassa. Mitä mieltä olet tosta? Mun mielestä se ei ole oikeutettu. Siviilien tappaminen on aina väärin. Yleensäkin tappaminen, sotiminen. Ja niin, tämä on se, millä tavalla ne koittaa nyt eskaloida. Ja niiden tarkoitushan oli sitten luoda kolmas maailmansota, että tää olisi se Israelin palestinen kautta, se lähtisi leviämään sitten. Ja se onnistuisi sillä tavalla, että porkkaudet pitäisi ottaa puolia, ne siirtäisi rahaa sinne, että enemmän saataisiin aseta ja muuta. Se on sitten, tämä on aina tämmönen ihmisten hallintajuttu, ja toinen on se, että se on raha, rahan niinku kerämisjuttu. keräämisjuttu, money grab. Eli saadaan porukka lahjoittaa hirveästi, sit voidaan pestä sitä rahaa, ottaa haltuun nämä tietyt, tietyt tota, elittit tahot, mitkä täällä on taustalla, mitkä on sitten ne pankkiirit. Niin, tämä menee aina niihin pankkireihin. Rothschildit, Rockefellerit, Sorosit ja muut. Niillä on sitten suora kontakti tuonne Swappiin ja muihin myös. Jos yhtä on seurannut näitä, mitä 911 tapahtuu. Kaikella maailman isoja katastrofeja ja muita, kun niitä seuraa, niin jostain syystä se aina palautuu niihin pankkereihin. Pilli puhaltaa, että on kertonut näistä. Se on aika selkeä se keissi, se juttu. Ja vaikka ei uskoisi näihin salaliittoteorioihin, niin, niin aika moni uskoo, moni tietää sen, että jos kaikki olisi hyvin, niin so sotia ei olisi tietenkään. Että siellä taustalla on aina joku, mutta siellä on aina joku, ketä eskalisoi eskaliso sen. Okei, okay, voi, me voidaan uskoa semmoisen salaliittoteoriaan, että siellä on pahoja ihmisiä, mitkä tulee rajan yli vaan, koska ne haluaa vaan tappaa jaa, tai kostaa tai jotain. Eli silloin, silloin me ollaan samaa mieltä, että on, on pahoja ihmisiä. Niillä on tietyllä valtaa siellä, että ainakin armeija saadaan liikkeelle. On se siis joku paha pressa tai jotain. Mutta mitä jos on jotain muitakin pahoja ihmisiä kuin se pressa esimerkiksi. Mitä jos se pressa onkin vaan kasvot sille jutulle. Että voidaan, että hei tuolla on se paha, Tuo, toi on ton syytä se on. Koska siellä taustalla on niitä, mitkä ei välttämättä halua sitten olla näkyvänä. Niin tällaista. Eli tämä on niiden tarkoitus ollut, mutta ihmiset vähän näkee tämän systeemin läpi jo se, että jos kaksi maata, mitkä on sotinut ikuisesti niin kuin kauan, kauan, kauan aikaa ja aina kostetaan ja kostetaan, kostetaan, kostoa, kostetaan ja koston kostoa ja koston koston kostoa ja tällä, että tälleen. Ja sitten kun ne normaali kansalaiset ei halua sitä sotaa, ne on niin kyllästynyt siihen jo. Varsinkin nuoret lapset ja muut, ne leikkii siellä rajalla yhdessä, tiedätkö israelaiset leikkii palestinaisten kanssa ja muuta. Sitten vanhemmat sanoivat, että se voi mennä leikkiin tonne, tonne, kun siellä on näitä meidän tota, sukulaisten tappajia ei ne lapset ole tappanut ketään siellä. Ja vaikka jotkut olisikin tappanut, niin eikö siinä vaiheessa on hyvä sanoa, että okei, nyt luodaan rauha. Ei se auta, että tapetaan lisää ja sitten lähdetään tappaa lisää sen takia, että joku tappanut lisää ja joku on tappanut lisää. Tiedätkö, että jos, niin kuin, ei se, se, ainoastaan anteeksi antaa anto ja rauha on se ratkaisu siihen ja diplomatia. Ja varsinkin kun täällä taustalla olevat tekijät, niin ne ei ole ne Palestiina ja Israel. Ne ei ole ne, ne, ne kansalaiset, ne ei ole ne ihmiset, mitkä on tässä, vaan siellä on taustalla on voimia ja tekijöitä, puhutaan vaikka näistä pankkireistä ja muista, niin ne on ne, ketkä on tämän homman, ne rahoittaa valempia osapuolia, ne on ne, mitkä omistaa isoja osakkeita näistä aseyhtiöistä ja muuta. Mitä enemmän tulee sotaa enemmän ne hyötyy rahallisesti, mitä enemmän ne on rahaa, sitä enemmän on valtaa, sitä enemmän on alueita halussa. Tässä ei pitäisi ottaa puolia nyt, että Israel on nyt se paha tai Palestina on se paha, kun molemmat on. Molemmat on äh, tässä vuosien aikana tappanut lapsia, on äh, kidnappanut lapsia, on kiduttanut, on tehnyt kaikkea mahdollista. Se on niin surullista. Ja kyllä, Palestinan, äh, Israel ei hyväksy Palestinaan olemassaoloa. Kyllä, Israel on ottanut siellä todella paljon alueita haltuun sillä tavalla, että siellä on vedet ja kaikki muut, muut poikki. Eli Israel on tällä tavalla paha. Kyllä, Palestina on radikalisoitunut, siellä on niin sanottua terrorismia ja ne tappaa lapsia ja tällä ei hyökkää kyllä se on paha. Molemmat tappaa ja molemmat hyökkää ja molemmat on pahoja. Mutta se ei auta, että ottaa tässä nyt jonkun puolen. Ei pitäisi sulkea silmiä Israelin rikoksille, ei pitäisi sulkea silmiä Palestinan rikoksille. Pitäisi ymmärtää myös se tausta, että se ei ole ne ihmiset, vaan se on ne taustatekijät, mitkä haluaa juuri sen, että me otetaan puolia. Haluaa sen, että nyt jotkut rahoittaa tota puolta ja jotkut rahoittaa tota puolta. Sama kuin Venäjä ja Ukrainan kanssa, se on aika iso rahanpesua ja siinäkin on kaksi niin kuin, osapuolta, mitkä on niin kuin, Hmm. Taustalla on paljon syitä, mä en nyt lähde siihen sen enempää. Ja siinäkin on ihan tarpeeksi ihmiset jakautunut, että toiset on Venäjän puolella ja toiset on Ukraina puolella, ja sitten jos on toisen puolen, niin on natsi ja jos on toisen puolen, niin on Venäjä-trolli. Että näinhän se menee, no, Mutta ei se oikeasti ole silleen, vaan me kaikki halutaan rauhaa, me katsotaan vaan asiaa eri näkökulmista. Ja sehän on se, että et me ollaan samaa, me ollaan yhtä ja samaa, vaikka me katsottaisiin asioita eri näkökulmista, ja, toisen puolesta to, mielestä, toi on propagandaa, toisen, puolesta, to, toisen mielestä toi on propagandaa, mutta mitä jos ne molemmat on propagandaa? Mitä jos se kokonaiskuva onkin se, että kaikki onkin huijausta ja on tarkoitus just nimenomaan tehdä sitä? Tai mitä jos siellä on osa sit saanut selville niitä tahoja, mitkä tiiäksä, ja taisteleekin niitä deep state vastaan tai jotain? Tai, tai, mitä jos sekin on kusetusta? Ei me voida tietää, tiiäksä. Ja ainut millä tavalla me voidaan itse rauhaa on olemalla itse rauha. Ja Suomen maassa, niin me voidaan vaikuttaa Suomen energioihin olemalla itse rauha laulamalla, soittamalla samanirumpuja, mitä tahansa, mikä luo itselle meille ja ympäristölle hyvää fiilistä meritoimalla. Me voidaan vaikuttaa maailman asioihin, maailman energioihin, koska se vaikuttaa siihen kollektiivienergiaan, ja kollektiivienergia vaikuttaa meihin sitten myös meihin yksilötasolla. Eli me jokainen ollaan niitä pisaroita siinä meressä, mutta jokainen pisara vaikuttaa siinä meressä. Ja tota, tälleen, mm, tulee ihania viestejä tuolla. Tota, mä ajattelen, että, niin, niin täällä on, mun piti alussa sanoa, että hei, täällä on nyt pyykit tota, kuivumassa, täällä käy nyt huoliko niistä, mutta tuskin se on video asia, että, hei katsokaa, minulla on pyykit tuolla, pyydän niistä nyt anteeksi. Anteeksi pyykki, niin, anteeksi, että pysen pyykkiä välillä. Anteeksi, että ne nyt sovista, somistavat minun videoni taustaa täällä, olen nyt normaali ihminen, enkä vain tämmöinen feikki puhuva kasvo täällä, mikä on täydellinen ja on hyvä valaistus ja kamerat ja kaikki, ja nyt on taustalla elämään viittaavia merkkejä, näin ei saisi olla. Pitäisi olla se IG-taso, jossa otetaan täydellisiä kuvakulmia ja muokataan kuvia ja kaikkea. Joo, tota niin, ja tässä lähipäivinä verän sen luennon sitten mikä oli siellä hengen tiedämessuilla, niin vedän sen teille myös tänne YouTubeen, niin, niin voitte katsella sen teille, ketkä ei ollut siellä paikalla tai ketkä oli paikalla haluan nähdä se uudestaan, niin se tulee sitten. Tulee sitten tänne mun kanavalle. Tilatkaa kanava, jos kiinnostaa asiat. Ja tota, koitetaan pysyä nyt siinä rauhassa ja jutussa. Ja te voitte tehdä YouTubeen sen julistuksen, mikä mä muun muassa tein. Ja kirjoita Tomi sanoin, että minä en valitse puoliani Palestinan ja Israelin jutussa. Minä edistän rauhaa ja näen kokonaiskuvan tässä asiassa. Olen rauhan puolella. Julistan itseni rauhan lähettiläksi. Julistan, että olen rauhan puolella ja julistan, että olen Palestinan sekä Israelin puolella. Rauhan puolella Ja sitten voitte pistää siihen loppuun, että jos olet samaa mieltä, voit kopioida tämän ja jakaa eteenpäin. Mä laitoin tuon viestin Facebookiin niin tota, laittakaa samanlainen, tai voitte kopioida mun seinältä se, Mut mun seinällä aika paljon juttua, niin sieltä kestää ehkä hakea se, mutta joo. Mua voi seurata Facebookissakin, jos haluaa, vaan siellä tupla Vesa, eli Vesa ja Aijala, ilman mitään pisteitä, eli Aijala, Vesa Aijala, tupla Se on mun kolmas tunnus varmaan siellä. Ja sitten oon myös Twitterissä, Twitterissä on myös, tota, no se on tuolla videon tiedossa linkki, Tee projekteja tulee lähipäivänä. Mulla on nyt jo himassa on uutta kreikkalaista vuoriteetä. Sitten mulla on roiposta, mulla on tota ja toffeeta. Se on semmonen sekoitus. Se tulee mulla muuten parasta. Mä oon nyt täällä aamuna, aamulla on Jervameit on semmonen, missä on, on semisti vähän, paljon vähemmän kuin kahvissa. Siinä ei semmoista vahva vaikutusta joku kahvissa, mutta se on ne pieni hieno, hienovarainen. Eli se sopii myös silleen, jos, jos, tota ei halua, jos haluaa vähän semmoista jotain pientä. Ja et siinä ei tarvitse sitä kofeiinia sille pelätä, kun sitä on niin vähän siinä. Mutta ja kun tässä on tosiaan muutakin, tässä ei ole pelkästään sitä, tässä on roiposta ja sitten toffeita, niin tämä on kiva tämmöinen aamunen juttu. Tämä on hyvä makusta. Ja se kreikkalainen vuoritee, se on tosi suosittu tietysti Kreikassa, kasvaa siellä vuorella se kasvi. Se on ihan sista pumpulin, pumpulin pehmeä se kasvista on ihana laittaa, tiedäksä, irtoteena laittaa, ai että, ja se maku, maku on todella miellyttävä. Se on sellainen pehmeä ja pikkasen makee, ja se aluksi sitä ei oikein huomaa, mutta sitten kun on sen puolikuppi, niin se rupeaa se makeus tulee, että se jää sille kivasti suuhun. Ja sitten hunaja tukee sitä mukavasti, se ei peitä sitä makeuttamaan, se ehkä korostaa sitä myös. Ja tota, ai että on ihana, toi oli kyllä, oli kyllä hyvä hankinta, sitä tulee kas myyntiin ja sit mä ajattelin, että mä laitan sinne, sinne tota, myyntiin myös semmosia yksittäisteitä. että kun mulla on siellä niitä sekoituksia, niin mä ajattelin, että kun ne on ollut siitä uh, 9-12 euroa ollut hinnat, niin mä ajattelen, ei kun 10-12, jotain semmoista, niin mä ajattelin, että mä pistän semmosia ihan yksi, vähän niinku yksinkertaisempi juttuja, että yhdessä on pelkkää piparminttua ja sitten yhdessä on pelkkää sitruunamelissaa. Et jos haluaa semmoisia, mä laitan 7,77€ niihin hinnaksi, eli ne on sitten halvempia ja ne on vähän simppelimpiä juttuja sitten samalla, eli win-win situation, Et, eli sit saa vähän halvemmalla, halvemmalla myös, jos joku haluaa niitä vähän yksinkertaisempia settejä. Niistä voi sitten itsekin sekoitella, että jos haluaa vaikka ostaa molempia, niin ne voi sitten itse laittaa sekaisin tai mitä tahansa. Ja nyt se custom t juttu nyt on vielä suunnitelmissa. Mä ootan, että mun tulee tota tarra. Oh, taro, mä lisää, lisää tota tarra nauhaa, niin sitten, sitten tota pääsen enemmän noita tekemään, että tälleen. Joo. Ei tässä varmaan muuta. Nautitaan elämästä niin kuin aina ja, ja pitäkää ittene hyvissä. Ja... Nyt on ihanat energiat tosiaan, kun oli noin hengen tiedämme se oli todella mukavaa. Ja, ja tota, kohta on, kaksi viikkoa ollut juomatta. Ja tota, muutenkin on, on, tosi mukavat energiat ollut tässä lähipäivänä, että kyllä on niin kuin huh, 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 huh. Täytyy sanoa, että on päässyt elämän kulmaan kiinni niin sanotusti. Ah. Oikein okay. pyörii semmoista energiaa tässä, kun on vaan niin kuin, tiiäksä, pitää energiat hyvänä. Ei niin kuin, kun ei ole tullut poltettua tupakkaa, joka on tullut alkoholia pari viikkoa, niin se on kyllä, se on, ky kyllä, se tekee, kyllä se tekee paljon. Ja plus kun ritmit on paremmat, että herää aamulla. Kun silloin kun on herännyt päivisin, niin päivällä joskus neljä aikoja tälleen, on mennyt tyyliin 800 aamulla vasta nukkumaan ja herännyt neljältä siinä päivällä, niin kyse on ihan erilainen se fiilis, kun on hämärää, kun herää ja muuta, niin se jotenkin psyykkisesti vaikuttaa tosi paljon se, että kun on aikaisempi unirytmi, niin jotenkin kiho on vaan jotenkin ihanasti. ihanasti. Kyllä, mä vähän niin kuin, kyllä se oli siinä yövalmisessakin oli tosi kiva, siinä oli oma rauha ja tämmöistä, siinä on oma, juttunsa kyllä. Mutta nyt on kyllä tosi hyvät energiat. Ja tota, kaikenlaisia projekteja tulossa. Tosiaan nyt on, on aktivoitunut näissä videotussa, että on yksi, yksi striimi on tulossa. En, en, sano siitä vielä mitään selvi tarkemmin päivät ja muuta. On menossa yhteen striimiin varmaan vieraksi ja tota, sitten kaikenlaista muutakin. Lien vuoden alussa sitten on näin Helsinkiin luennoitsemaan. Siitäkin sitten kerro enemmän näitä rajatiedon juttuja, rajatieto ry järjestämiä. Aa, niin tai mä oon vähän hukassa tässä, mun mielestä oli Rajatiedon kyllä näitä tiloja, kun näitä on useampia juttuja. Mä, mun pitää nyt tarkistaa kalenterista ja muista, että en puhu tässä ohi suuni. Mutta joo, kuitenkin ensi vuoden puolessa, puole, ensi vuoden tammikuussa siis mä tota, taas sitten Helsingissä käymään, että sinne voi tulla sitten kuuntelemaan. Ja tota tälleen, ja ei tässä mitään ihmeempiä pistäkää kommenttia, millä millaista teidän elämä on ollut. Oletteko tuota, samoissa muodeissa, jos haluatte vähentää teidän alkoholijuomista tai tupakapolttoa tai jotain päihteitä tai haluatte lopettaa kokonaan, niin mun kanavalla on tosiaan se, se meditation, itse sukkesti on meditaatiojuttu, missä mä oon yhdistänyt vähän itse sekä meditaatiota ja erilaisia ä, positiivisia sukkestioita, eli siinä on yhdistetty monta eri tekniikkaa ja se tota, porautuu, porautuu hyvin alitajuntaan. Ja sain siitä ihan fyysisesti tuolla hengentielomessa palautetta, että se oli toiminut ja oli niinku, uh, en nyt kerro tässä nimeä, mutta yksi henkilö oli, oli te, kuunnellut sen kerran ja sitten oli sen jälkeen läht, jäänyt juominen pois, että hienoa, hienoa. Kyllä se vaikuttaa fiiliksi tosi paljon toi, koska alkoholia sitten, mulla ainakin niin se, vaikka ei olisi yhtenä päivänä, niin kyllä se vaikuttaa sitten aika lailla siinä, siinä seuraavaan kertaan sitten, että se luuppi jää päälle. Et siinä on ehkä yksi, yksi kaksi päivää vielä se renosti, mutta pari, kolme päivää, neljä päivää vaikuttaa se alkoholi vielä sen jälkeen, että ekana päivä on krapula, sitten on ne ja sitten on pari semmoista vähän niin kuin vielä herkkää päivää. Että tota, nyt on kyllä mukavaa. Mukavaa jatketaan näitä ja tota, meditointi on vähän jäänyt, sitä pitäisi nyt tähän enemmän taas. Tuntuu, että nyt ei ole tarvinnut meditoida, kun on niin hyvät fiilikset, mutta ehkä sitäkin ja, ja tota, ormusta, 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 on kuurittanut tuossa jonkun verran ja tota, nyt on, nyt on sitten ollut siitä muutaman päivän välistä, niin voisin taas sitä, sitä jatkaa. Se vaikuttaa aika hyvin tuohon myös niin henkisiin leveleihin, että jos meditoi me muuta, niin siihen tulee fokusta aika hyvin ja Siinä on tosiaan paljon mineraaleja, niin se, se on, tota, Mutta siitä tulee joskus oma videonsa sitten kyllä siitä. Sitä voi itsekin valmistaa. Ja tota. Joo. No, mulla on taas siellä, että mä oon lopettamassa kahta kolme kertaa videoa ja sit mä aina jatkan, että tulee jotain uutta mieleen, mutta tää on nyt tässä. Nähdään. Pitäkää hauskaa.